Hyvää huomenta aamukatsauksen lukijat ja Inderesin kuulijat. Käydään nyt Juha Kinnusen kanssa läpi Q3-tuloskautta. Pieni tuloskausi wrap-up tälle videolle. Ihan aikana USAn välivaaleista löytyy Mariannelta kommentit. Mä laitan linkin tähän alle, niin sieltä löytyy itse vaaleista ja sitten mitä ne tarkoittaa sijoittajan kannalta, niin kommenttia. Juha, tähän tuloskauteen. Kolmas kvartaali pähkinänkuoressa meidän seuraamme yli 100 pörssiyhtiöllä. Voisi sanoa, että kolmas pettymys putkeen. Että ei ole hyvä tosi. Koko alkuvuoden tuloskasvuhan on ollut suhteellisen heikkoa. Kun puhutaan Helsingin pörssin kokonaisuudesta, siis meidän mediaanidatasta, niin se on aika synkän näköistä itse asiassa koko alkuvuodelta. Eli me seurataan Helsingin pörssin kaikkien yhtiöiden, mitä me seurataan, niin niiden mediaania. Ja siinä on tietenkin niin kuin ongelmakohtia siinä datassa, se on pieni otos, vaikka meillä on 109 yhtiötä nykyään seurannassa. Ja sitten siellä on kuitenkin niin kuin plussasta miinukseen ja tällaisia asioita, joten se oikea otoskoko ei ole kovin suuri. Ja sitten vielä tässä pitää Q3:lla huomioida, että noin 20% ei kerro yhtikäs mitään tuloksestaan niin. Q3:lla. Eli jälleen pienenee se otoskoko. Mutta suuntaa antavana se on oikein hyvin toiminut, ja kyllähän tämä niin kuin kokonaisuudessaan on ollut pettymys. Ja mä alan hiljalleen olla kyllä huolissaan siitä, että miten heikkoa itse asiassa Helsingin pörssin tuloskasvu on ollut alkuvuonna. Että noiden lukujen perusteella se oli suunnilleen 3-4% niin kuin Q1, Q2, ja nyt sitten oltaisiin 9%. Niin kuin. Erityisesti tämä trendi huolestuttaa, että meillä on kuitenkin Q4 tulossa, ylivoimaisesti tärkein tuloskausi. Ja niin kuin tosiaan kolmen pettymyksen jälkeen, niin silloin pakko onnistua, että voidaan sanoa, että me päästään edes niin kuin kunnollisiin tuloskasvun lukuihin vuonna 2018. Q4 on tärkeä monelle yhtiölle, mutta nyt tarkoittaako sitä, että painet kasaantuu vaihteeksi taas sinne, niin no tietysti sitten analyytikoilla odotukset ihan tapissa, niin onko se negaririski koholla niin kuin yleensä useammalle yhtiölle? No ensimmäisenä tulee varmaan Nokia. Omalla tavallaan taas hyvä esimerkki siitä, että nyt niin kuin Q3han oli sellainen selviytyminen, että päästiin niin kuin ihan hyvään tulokseen ja periaatteessa pystyttiin pitämään se ihan uskottavana se ohjeistus, mutta kyllähän se vaatii erittäin hyvää suoritusta. Näitä on muitakin yhtiöitä, niin kuin siellä on isoista vaikka Wärtsilä, niin silläkin paineet on kovasti loppuvuodessa. Tämä ei tarkoita, että me odotettaisiin näiltä nekaria, mutta se vaan niin kuin se uhka on. Kyllä mä esimerkiksi Wärtsilän erityisesti niin kuin kyllä luotan, että ne yleensä pystyy puskemaan sitten ne tulokset kyllä ulos historian valossa. Ja kyllä toisaalta Nokiakin nyt tässä surin aikakaudella on toistaiseksi pitänyt sanansa, että katsotaan. Mutta niin kuin, jos katsotaan suuremmassa kuvassa, niin kyllä niitä on paljon muitakin, jotka on niin kuin jättänyt niin sanotusti sinne loppuvuoteen sen parhaan suorituksensa ja toivottavasti niitä tulee, mutta jossain määrin huolestuneena seuraan tällä hetkellä. Joo. Tämä tietysti nyt puhutaan yleisellä tasolla. Onhan meillä muutamia valopilkkuakin tuloskaudella ja muutaman yhtiön, niin kuin Nesteen kohdalla varmaan jengi pääsi juomaan aina Nestekahvit ja Armikon kahvit ja näin päin pois. Joo, mutta siis kokonaisuudessaan. Paljonko oli hyviä, niin kuin, siis no Marimekko on ihan loistava. Talenomilta tuli vahva tulos. Sitten oli siellä, niin kuin, tämä ei tarkoita, että kaikki olisi synkkää ja kaikki olisi kurjaa todellakaan, mutta kun katsoo sitä aggregaattidataa, niin se ei vaan niin kuin ihan, ei päästä sinne odotuksiin. Ja se tietenkin, kun niitä tuloskasvuodotuksia on myös ensi vuodelle hinnoiteltu kuitenkin jossain määrin, niin se on huolestuttava merkki. Puhutaan noista odotuksista kohta. Sitä ennen, niin kustannusinflaatio, me ollaan siitä nyt tovi puhuttu, ja yhä enemmän viitteet ilmeisesti tulee siitä, että se alkaa vaivaa useamman firman marginaaleja. Niin, me puhuttiin siitä varmaan silloin aikaisemmin, kun siitä alkoi olla viitteet, että se on varmaan tulossa. Niin. Nyt ei tarvitse enää niin kuin puhua viitteistä, että kyllä se on niin kuin päivänselvä, että se tuli rumasti läpi monissa yhtiöissä. Ne tulee vähän salakavalasti siellä, että ei ne välttämättä sano, että jotkut raaka-aineet vaikka olisi kallistunut. Ei. Se tulee niin kuin laajasti tällä hetkellä. Ja ihan niin kuin sellaisilla aloilla, missä tämä nyt ei ole virallisesti kustannusinflaatiota, mutta ihan esimerkinomaisesti. Eli niin kuin meillä on noi todella kuuma IT-sektori, IT-asiantuntijasektori. Sielläkin, jos sä oot laittanut niin kuin kiinteähintaisia projekteja ja sun omat kustannukset nousee koko ajan, niin se tulee niin kuin omalla tavallaan läpi sieltä. Raksayhtiöt on tässä niin kuin ihan brutaaleja, koska
Niin, no, sä oot niinku jonkun redin päättänyt johonkin hintaan rakentaa ja sitten kustannukset lähtee laukalla ja sen jälkeen sun oma projektikate menee niinku koko ajan alaspäin. Eli niinku, se ei ole pelkästään sitä, että ajatellaan, että joku raaka-aineen hinta yritetään siirtää, vaan siellä on myös ne henkilöstökulut ja ne pitää saada myös eteenpäin ja sitten tällaisia niinku muita kokonaisuudessaan, niin kuin, mitä ei ole ehkä pystytty sitten ehkäisemäänkään myös. Ajateltu, että hyvä markkina, niin mennään vähän, otetaan etukenoa ja, ja tota, kulurakenne on vähän ryöpsähtänyt käsistä. Jep, eli nyt hinnoitteluvoima yhtiöllä toisin sanoen korostuu vielä enemmän kuin aiemmin. Se on se kriittinen tekijä. Siis ylivoimaisesti. Ja hinnoitteluvoimaakin tässä on hyvä ymmärtää, että vaikka sulla olisi niin kuin laadukas yhtiö, Nokian Renkaat oli muuten yksi myös, joka oli pettymys Q3:lla, erittäin laadukas yhtiö. Mutta koko sektorilla vähän heikkoutta, niin vaikka sulla olisi niinku tosi hyvä hinnoitteluvoima normaalissa tilanteessa, niin sä et sitten ehkä saakkaan sitä sinne niinku nopeasti varsinkaan. Et osittain tässä on varmaan, mä uskoisin, että sellainen, että nyt tähän tuli se kovin paine niinku Q3:lle, mutta ei se nyt hirveästi pitäisi kyllä helpottaa loppuvuodelle. Niin, näin näkymiä. Eli firmoilta voi odottaa lisää hassusti nimettyjä tehostamisohjelmia varmaan sitten lähiaikoina, mitä on tähän asti tullut. Varmaan niitäkin. Siis meillä on tosi, tämä on tota, niin kuin Helsingin pörssistä aina vähän hassu puhua silleen yhtenä kokonaisuutena, kun tämä on tosi heterogeeninen kenttä. Joillain yhtiöillä on niin kuin ollut koko ajan ongelmia ja toiset on sitten taas niin kuin ihan loistavassa kunnossa. Eli yleistäminen ei ole hyvästä tässäkään asiassa. Joo, toi on hyvä pointti tuossa muistaa. Noista IT-yhtiöiden haasteista Mikael kirjoitti hyvän blogikirjoituksen. Ironisesti seuraavasta päivästä alkaa osakkeet tuli IT-palveluyhtiöllä mulla 20-30 pinnaa alas. En tiedä, oliko se tämä teksti vai joku muu, mutta mä linkkaan sen tähän kantsiin lukea. Ja sitten teillä oli Ekin kanssa hirveän hyvä podi konepajoista, missä mennään tällä hetkellä. Siellä myös puhuitte tästä kustannusinflaatiosta. Mä laitan linkin siihen podiin myös tähän alle. Mutta sitten tota, arvostuskertoimia, jos mennään, ja sitten vähän niin kuin käytännössä markkinan odotuksiin, niin arvostuskertoimia, kun katsoin Helsingin pörssin PE ja ennusteella tälle vuodelle media, niin on 14. Se ei tunnu hirveän kalliilta. Ei se olekaan. Siis niin kuin positiivista tässä kaikessa on se, että arvostuskertoimet ovat tulleet alas. Siis jos me mennään pikkusenkin taaksepäin vaikka 12 kuukautta, niin silloin näytti aika hurjalta se. Ja vaikka se tuloskasvu on heikko, niin ollaan me eteenpäin menty, eli siis niin kuin periaatteessa toteutuneilla tuloksilla näyttävät arvostuskertoimet ovat taas niin kuin hieman matalampia, koska mehän pörssinä ei olla edetty sitten tässä. Mutta tota, mä näkisin niin kuin silleen, että se koko ajan se, mitä siihen hinnoitellaan, tuloskasvun näkymä ja talousnäkymä oikeastaan tukee sitä, että se heikkenee ensi vuonna, niin se antaa niin kuin kovemman groundin sille osakkeiden nykytasolle, että sulla ei ole enää ilmaa siellä kertoimissa niin kuin oikeastaan ollenkaan. Mutta jos tuloskasvu sitten sattumalta kääntyisi, niin nämähän on vähän hassuja. Moni varmaan niin kuin sijoittajista ihmettelee sitä, että niin kuin, miksi joku, joka on ollut 100 euron arvoinen, niin nyt on 50 euron arvoinen ja ei kuitenkaan näyttäisi niin kuin välttämättä niin kauhean houkuttelevalta. Mutta jos me hinnoitellaan niin kuin tuloskasvun kautta sitä tuotto-odotusta, tuloskasvu kääntyy negatiiviseksi tässä esimerkkitapauksessa, niin se sun tuotto-odotus kääntyy samalla negatiiviseksi ja se arvostustaso on se, joka siellä joustaa. Ja se, niin kuin, kun osakemarkkinat ei hinnoittelu näitä niin kuin 5 vuoden päähän tai 10 vuoden päähän sille, niin kuin kokonaispotentiaalia, vaan sitä katsotaan, että mikä se nyt sitten on lyhyellä aikavälillä, niin ne tulee aika brutaalisti sitten mahdollisesti tällaisessa tilanteessa, missä se tuloskasvukomponentti heikkenee. Että se on niin kuin se tärkein omasta mielestäni, mitä seurata, että se yhtiö pystyy siihen tuloskasvuun myös vaikeammassa markkinatilanteessa, koska niitä, jotka, joille sitä epäillään, niin niitä on lyöty kyllä aika kovasti tällä hetkellä. Joo. Onko tota, voisi miettiä vaikka rakennusyhtiöt konepajoja, jotka on tullut tosi voimakkaasti alas, nyt osa nyt hieman elpynytkin viime viikkoina, mutta tota, eikö markkina oikein enää luota esim. Niin kuin ennusteisiin mitään, koska ne näyttää niin kuin pari vuotta eteenpäin katsoen tosi edulliselta jokainen, mutta ilmeisesti markkina ei enää ota ihan annettuina niitä konsensusennusteita, miten ne on ladattu. Ei, että nämä on juuri niitä syklisiä aloja, joissa niin kuin tällä hetkellä, koska makrotalouden näkymä on heikentynyt selvästi ensi vuodelle, niin osittain varmasti monet katsoo, että tässä on mahdollisuus siihen, että mentäisiin taantumaan tai se kasvu menisi niin alhaalle globaalilla tasolla,
että tällainen investointihyödykkeiden kysyntä niin käytännössä sakkaisi. Onko se sitten perusteltua tässä vaiheessa, niin sanotaan näin, että mä ymmärrän sen huolen, mutta tosiaan ei tässä niinku, tää ei ole mikään semmoinen akuutti tilanne, mutta oikeastaan ehkä aikaisempaakin puheenvuoroon viittaten, niin siellä niinku konepajat on tullut tosi voimakkaasti alas, niin sinne nyt hinnoitellaan, uudelleen hinnoitellaan sitä heikompaa näkymää, ja mun mielestä se tällä hetkellä monissa niissä on niinku ihan perusteltu se, että se on tullut alas, mutta se ei tarkoita sitä, että ne tulisi nyt lisää, että se niinku arvostuskertoimista ja ennusteista niin on otettu niin kuin tyhjiä pois ja tällä hetkellä sitten hinnoitellaan jo monissa aika negatiivista skenaariota. Mm. Meillä on kuitenkin, niin kuin, vaikka huolia on, niin ei tämä missään tapauksessa ole mikään tuhon tuomittu toi ensi vuoden makronäkymä. Että siellä on sellaisia liikkuvia osia, jotka voi sitten kääntyä paljon parempaankin vaikka just tällä hetkellä, niin on minun mielestä selvää, että talouskasvu hidastuu. Joo. Jos isossa kuvassa tuo talouskasvu hidastuu, niin moni indikaattori viittaa, niin jos oletetaan, että se jatkuu ensi vuonnakin, ellei siis jotain marssilaiset tuu ja ostaa meidän kaikkia hyödykkeitä, niin muutamia liikkuvia osia voisi tässä lopussa. Kauppasota puhuttaa sijoittajia jatkuvasti, niin mitä sä näet sen tällä? No mun mielestä kauppasota on yksi niitä päätekijöitä siellä, että minkä takia makronäkymä heikkenee. Se nyt vasta huomataan omalla tavallaan niitä, että miten tämä oikeasti tulee. Musta tuntuu, että kaikki ekonomistit huusi sitä niin kuin kuorossa, että protektionismi ei ole hyvä. Mutta, ja, se on heidän työ. Se on heidän työ. Ja nyt niin kuin ollaan nähty se Kiinassa tosi huolestuttavia merkkejä sinänsä. Se on niin kuin tällä hetkellä tietenkin se pääfokus tässä. Kiina. Ihmiset välillä ajattelee, että se, että niin kuin Kiina ei menesty, niin on niin kuin jotenkin hyvä, että me niin kuin periaatteessa voitetaan tässä. Niin kuin, että niin kuin maailmantalous on nollasumma peliä. Et se ei tietenkään ole näin. Vaan päinvastoin niin kuin Kiinan kasvu on ollut hyvä koko globaalille kasvulle. Ja niin on ollut Yhdysvaltain kasvu. Ja molemmat näistä nyt tällä hetkellä näyttäisi niin kuin heikentyvän merkittävästi. Kiinasta tietenkin on vaikea saada dataa, mutta on selvää, että se on ollut tämän kauppapolitiikan suurin uhri toistaiseksi. Ja Kiina säkenöi sitten niin kuin Aasian kehittyville markkinoille oikeastaan niin kuin kaikkialle jossain määrin. Tämä on se suuri kysymysmerkki just siinä, että miten kauan tämä kestää. Varmasti ollaan ajateltu, että tämä on niin kuin uhittelua ja nopeasti ohi. Tällä hetkellä ennen vaalejahan Trump puhui siihen sävyyn, että kyllähän tästä asiat saadaan hoitettua, että niin kuin ollaan päästy eteenpäin ja muuta. Uskoisin, että se oli vaalipuhetta siinä vaiheessa ja sitten tämä sama linja jatkuu kyllä myöhemmin, mutta tämä voi olla kuitenkin sellainen, mikä nopeastikin saadaan ratkaistua ja se piristäisi tuota näkymää huomattavasti. Toinen on niin kuin merkittävä liikkuva osa on keskuspankkien politiikka. Fed on kiristänyt nyt niin kuin aika voimakkaastikin. Yhdysvaltain korot, niin kuin lyhyetkin korot on 3% tienoilla. Se antaa osakkeille merkittävän vaihtoehdon. 3% on jo aika korkea tuotto. Kylkeelpaa. Euroopassa niin kuin suorastaan voitaisiin vaan unelmoida sellaista turvallista tuotosta. Ja se, että jatketaanko siellä sitä kiristämistä ja taseen alasajoa samalla kun huomataan, että tämä likviditeetin pienentäminen niin aiheuttaa tiettyjä haasteita ainakin taloudelle. Hirveästi on soraääniä ainakin tuolla taloudellisessa mediassa, että ne sanoo, että pitäisi jo ottaa paussia. Ja EKP samalla pyrkii niin kuin näistä osto-ohjelmistaan pois. Ja tähän liittyen sitten Italia oireille. Tämä on oikeastaan se kolmas ja ehkä ei Italiasta niin kuin yksittäisenä tapauksena, mutta se vaan kertoo sen, että meillä on täällä nämä samat rakenteelliset ongelmat Euroopassa. Että jos meillä on niin kuin ollut globaalin talouden kasvuajureina Kiina ja Yhdysvallat, niin Eurooppa on pärjännyt siinä ihan hyvin mukana, mutta ei Euroopasta tule niin kuin koskaan ajuria näillä nykyisillä rakenteilla. Mä en vaan näe sitä. Eurooppa on maailmallisen ulkoilman museo, niin kuin jotkut kommentaarit ovat sanoneet. Näihin, noissa muutama komponentti, jos tämä loppuu vielä, tosta katsoa ihan masennut. Mä käytin nyt tällaisia negatiivisia uhkakuvia. Nämähän oli nämä viimeiset positiivisia periaatteessa, niin, koska nämä voi olla sellaisia, mitkä ratkeaa. Niin, kuin niin mä olin just sanomassa, että nämä myös tietysti vaikuttaa ehkä niin kuin ennakoimista, koska Trumpin mielijohteista ei voi tietää, ja toisaalta keskuspankit voi yhtäkkiä kääntää takkiin seuraavassa kokouksessa. Niin. Pointti oli nimenomaan kertoa, että nämä on sellaisia, jotka vaikuttaa tällä hetkellä negatiivisesti siihen näkymään, mutta ne voi ratketa. Mä en siis sano, että Italian
niin kuin esimerkiksi siellä rakenteelliset ongelmat korjaantuisi niin kuin todennäköisesti koskaan, ei ainakaan lyhyellä aikavälillä, mutta se fokus taas, jos siihen löydetään ratkaisuja ja sitten sieltä saadaan niin kuin tällainen kompromissi taas tehtyä, niin mennään eteenpäin. Joo. Ja, mutta nämä muut asiat, niin niillä voi olla erittäin suurikin niin kuin vaikutus ja ne on periaatteessa poliittisia päätöksiä suurelta osin. Joo. Mä muotoilen vielä vikan kysymyksen tähän näin, että mitä sä itse ajattelet tästä nykytilanteesta niin kuin sijoittajana, koska tuntuu, kun lukee moni markkinakommentaattori, että Rapakon takana tai täällä, niin ehkä moni pitää tosi jotenkin vaikean tilanteena. Sulla on toisaalta aika neutraali arvostus, poliittiset riskit kohdalla, mutta keskuspankit voi pelastaa päivän, tai sitten ei. Niin tuntuu, että tämä on niin kuin hyvin semmoinen niin kuin blurrautunut tämä kuva niin sanotusti. Mitä sä kuvaat? Joo, ja tässä on niin kuin ihan hyvä huomata, että kun niin kuin pankkien strategit pohtii näitä asioita, niin siellähän vaihtoehtona ei ole, niin kuin institutionaaliset sijoittajat ei voi vaan laittaa käteiseksi. Niin kuin vähittäissijoittajat pystyy laittamaan, että se ei ole niin kuin, silleen niin kuin ongelma. Eli siellä on tosi paljon varmasti mietitään, että mikä on sitten se asset class, mistä sinä käännät tuosta osakkeen, koska bondithan niin kuin vähän niin kuin tällä hetkellä kuitenkin näet, että korot on nousemassa, niin ei tässä oikein voi laittaa mihinkään bondeihin. Samalla se korot on edelleen, varsinkin Euroopassa, todella alhaiset ja sitten sulla on kuitenkin riskiä, mitä sä kannat. Niin hankala. No, raaka-aineet, varmasti joku fiksumpi osaa ennakoida niitä paremmin, mutta kyllä se nyt aika volatiili markkina on ja se ei ole niinku sellainen fundamenttisijoittajan paikka välttämättä. Joo, ei koko luokkakaan riitä. Niin, ja siis niinku lyhyellä aikavälillä varsinkin, niin heiluu kyllä. Ja niinku vaihtoehtoja on vähän edelleen, varsinkin Euroopassa. Ja se rotaatio-ongelma on niinku merkittävä. Mutta miten mä itse ajattelen niinku osakemarkkinoiden kannalta, niin niinku Mä niin kuin odotan sellaista tiettyä sivuttaisliikettä tässä nyt lyhyellä tai keskipitkälläkin aikavälillä mahdollisesti, että odotetaan, että miten nämä asiat, mitä just keskusteltiin, niin ratkeaa. Että arvostustasot antaa tiettyä tukea, mutta jos talousympäristö merkittävästi heikkenisi, niin sitten se kyllä olisi niin kuin mahdollista merkittävämpikin lasku. Mutta tästä ei ole nyt tällä hetkellä mitään semmoista konkreettista, että tämä on niin kuin enemmän sen varassa, että jos nämä kaikki negatiiviset asiat tapahtuu, niin todennäköisesti sitten vielä tultaisiin alaspäin. Mutta toisaalta mä en näe sitä, että lähtisiin niinku uusia huippuja hakemaan. Mun mielestä tämä niinku markkinatilanne on selvästi muuttunut aikaisemmasta ja se uudelleen hinnoittelu on tehty. Ja olisi vähän hassua, että tässä nyt nähtäisiin niinku suuri ralli toiseen suuntaan, että se niinku sentimentti muuttuisi täysin ilman, että mitään merkittävää tapahtuu. Eli en mä tiedä, pitäisikö se sanoa, että ollaan niin tarkkailuasemissa tällä hetkellä. Että odottava varovainen. Niin, toivotaan, että tästä niin järjestys ihan, siis vaikka tästä osakemarkkinasta aina puhutaan, niin kyllähän tämä on niin koko kansan, niin Suomenkin talouden kannalta niin olisi todella tärkeää, että niin globaali talous saataisiin takaisin kasvu-uralle niin kestävällä pohjalla. Joo. Se vaikuttaa meillä ihan kaikkeen mahdolliseen työpaikoista osakemarkkinoihin. Näinpä. Toivotaan myös, että suomalaiset yhtiöt saisi vähän menestystä sitten näilläkin areenoilla. Se olisi oikein. Sitä toivoin. Kiitos Juha. Hyviä kommentteja, aika laajoja aiheita. Toivottavasti katsojat pysyitte mukana ja ette masentuneet tai sitten yliriamustuneet tähän loppuun kohden. Joo, pahoittelut. Puhuin tällä kertaa erittäin pitkästi ja ei, vähän ummet ja lammet. Mutta ummet ja lammet, mutta ne oli hyviä umpeja ja lampeja. Antoi ainakin itselleni ajatuksia. Toivottavasti katsomme teille. Tässä vaiheessa meidän puolesta kaikille oikein hyvää tuloskaudet. Oikeastaan alkaa olla loppu. Sampo tuli tänään. Metsäboard tulee vielä huomenna. Sitten alkaa olla oikeastaan isot tulleet ja nämä muutamia rippeitä tulee. Niin, toki on ihan hyvä. Me nyt tässä vedetään yhteen tätä tuloskautta, mutta onhan tämä vielä keskenkin. Joo, muutamia osalta, mutta iso kuva ei tästä kyllä enää kauheasti muutu. Hyvä. Tässä vaiheessa kaikille oikein hyvää marraskuun jatkoa.